Isosta jytkystä aloitetaan. Näin on. Yeah. Herra puheenjohtaja Timo Soini, ootteko sitten valmiita? Isolla jytkyllä aloitetaan. Jytky tulee kuin Zeus salamana taivaista. Silleen se menee. Ihmeitä tapahtuu, kun niitä tehdään. Timo Soini rehellisi puheenjohtaja. Pois kokoomus, pois FDP, pois keskusta. Pois hemmetin Tarja Halonen, läskii muumiin mamma. Äänestä Soinia pääministeriksi. Ja seuraavaksi pressaksi ja sit yksin valtiaaksi. Niin kuin Gaddafi, ei massii pankeille, ei massii Jamalin taskuun, ei massii Abdullahin laskuun. Tulevaisuus on vaarassa vähän niin kuin mun partan naamassa. On aika äänestää Soinia, se takaa hyvinvointia. Soini kansamme edustaja. Soini lordiksi joitten painajainen. Ja Teuvo Hakkarainen kansamme viihde. Jytky, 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 jytky. Jytky, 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 jytky. Tuli iso jytky, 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 jytky. Iso, iso, iso jytky. Iso, iso, iso jytky. Me